Lapsa. Tässä on pikkuveljeni Jyri. Tässä on äiti possu. Ja tässä on isä possu. Pepsa possu. Potilas. Äitipossu ja isäpossu laittavat aamiaista Pipsalle ja Jyrille. Tulkaahan aamiaiselle! Pipsalla on punaisia pilkkuja naamassa. Äiti, minulla on vähän huono olo. Voi sentään, Pipsa. Taidat olla sairas. Olkaa huoleti. Kilautan tohtori Karhulle. Tohtori Karhu puhelimessa. Pipsa taitaa olla sairas. Naama on täynnä punaisia pilkkuja. Joo. Pankaa Pipsa sänkyyn. Tulen tuikisukkelaan. Tohtori Karhu tuli tutkimaan Pipsan. Tervehdys, Pipsa. Kuinka jaksanet? Minulla on huono olo. Työnnätkö kielesi ulos? Ei vaikuta vakavalta. Pipsalla on vain ihottumaa. Onko siellä lääkettä? Ihottuma paranee pian, mutta jos haluat, annan sinulle pienen tilkan lääkettä. Kyllä, kiitos. Se ei ikävä kyllä maistu kovin hyvältä. Suu opposen auki. Kamalan makuista. Olitpa urhea tyttö, kun silti nielit sen. Pipsan pitää pysyä sängyssä. Tulen myöhemmin katsomaan hänen vointiaan. Saako vieraita käydä? Jo vain! Ei sille ole estettä. Ihottuma ei tartu. Näkemiin! Näkemiin, tohtori Karhu. Äiti, saanko nousta nyt? Tohtori Karhu sanoi, että joudut vielä lepäilemään. Täällä on tylsää. Tohtori lupasi, että voit ottaa vieraita vastaan. Saako Lotta Lammas tulla kylään? Lotta Lammas on Pipsan paras ystävä. Minä soitan Lotan äidille. Päivää, rouva possu. Pipsalla on asia Lotalle. Mitä kuuluu? Hyvää, Pipsa. Minä olen kipeä. Minulla on punaisia pilkkuja. Kävikö lääkäri? Kävi. Tohtori Karhu tutki minut. Hän sanoi, että minä olen kipeä ja minun pitää olla urhea. Oletko sinä oikeasti kipeä? Olen minä. Ihan oikeasti. Pitää pysyä sängyssä. Tohtori Karhu määräsi minulle kamalan makuista lääkettä. Sehän on kurja juttu. Minä tulen heti katsomaan sinua. Lotta Lammas tuli katsomaan Pipsaa. Hän on pukeutunut sairaanhoitajaksi. Kerkkokoira ja Rebekka Kani lähtivät mukaan. Terve, Pipsa. Tervehdys. Miten sinä voit? Minä olen kipeä, Lotta. Pitää pysyä sängyssä. Voidaanko me olla avuksi? Voisitte hakea minulle mehua. Sopii. Pipsa näyttää suorastaan nauttivan tilanteesta. Kiitos, Lotta. Tuliko parempi olo? Pikkuisen. Kerkko, kysy äidiltä, saanko minä syödä jäätelyä. Ja Rebekka. Voisitko sinä hakea kukkia puutarhasta? Tohtori Karhu tuli katsomaan Pipsan vointia. Joo, hyvä. Hoitaja on jo paikalla. Kuinka täällä voidaan? En ole oikea hoitaja. Minä vaan leikin. Vai niin. Jospa vilkaisisin potilasta itse. Hyvä ajatus. Jaha. Punaiset pilkut ovat poissa. Olet täysin terve. Enkä minä ole enää yhtään kipeä. Kuvaile oloasi. Minusta tuntuu, että pitäisi vielä jäädä sänkyyn. Minä lähden heittelemään palloa. Puutarhaan. Kuka haluaa tulla mukaan? Minä myös! Johan nyt. Tapahtui ihme parantuminen. Lumi. Pipsa ja Jyri ovat innoissaan.
Ulkona sataa lunta. Äiti, saadaanko me lähteä ulos? Saatte, mutta pankaa kunnolla päälle. Ulkona on pakkastanut. Hurraa! Kunnolla tarkoittaa sitten pipoa, kaulaliinaa ja lapasia. Ulkona on pakkasta. Pipsan ja Jyrin pitää panna pipo päähän, kaulaliina kaulaan ja lapaset käteen. Nopeasti nyt! Pipsan ja Jyrin kengistä jää lumeen jälkiä. Lunta on lysti tallata. Voi sentään. Ei naurata yhtään. Jyri, leikitään lumipalloilla. Pipsa teki lumipallon. Jyri, älä karkaa senkin, pikkupossu. Voi sentään. Leikki taisi muuttua liian rajuksi. Anteeksi, Jyri. Jyri, tehdäänkö lumiukko? Pipsa ja Jyri tekevät lumiukkoa. Ensin pyöritetään pallo vartaloksi. Jyri, nyt lumiukolla on vartalo. Sitten lumiukolle pyöritetään pää. Tarvitaan kädet ja silmät ja suu. Jyri löysi kepit lumiukon käsiksi. Pipsa löysi kiviä lumiukon silmiksi ja suuksi. Tämä on sen naama. Nenäksi voidaan panna porkkana. Pipsa haki porkkanan lumiukon nenäksi. Lumiukko näyttää iloiselta, mutta ehkä sitä palelee. Lumiukko täytyy vielä pukea, ettei sen tule kylmä. Jyri löysi lumiukolle lämpimiä vaatteita. Pipon, kaulaliinan ja lapaset. Äiti, isä, tulkaa ulos. Äitipossulla on pipo, kaulaliina ja lapaset. Tuo on ylivoimaisesti komein lumiukko, jonka minä olen nähnyt. Isäpossua viluttaa. Hänellä ei ole pipoa, kaulaliinaa eikä lapasia. Isä, miksei sinulla ole pipoa ja kaulaliinaa ja lapasia? Minä en löytänyt niitä. Ne ovat kadonneet. Minä taidan tietää, missä isäpossun pipo ja kaulaliina ja lapaset ovat. Isäpossun pipo, kaulaliina ja lapaset ovat lumiukolla. Oho! Tuulinen linna. Pipsa ja hänen perheensä lähtevät tänään retkelle. Pipsa, Jyri, tänään huristetaan tuuliseen linnaan. Mikä tuulinen linna on? Se on korkealla kukkulalla kohoava linna. Jyri pitää linnoista. Tuulinen linna kuulostaa tylsältä poikien jutulta. Kyllä, siitä tytötkin pitävät. Tornin huipulta on upea näköala mummipossun ja ukkipossun talolle asti. Vau! Sitten mentiin.
Minä luen karttaa ja äitipossu saa ajaa. Onkohan se viisasta? Aina kun sinä luet karttaa, me eksymme jolloin kimpaannut. Me emme todellakaan eksy, enkä minä kimpaannu. Otetaan suunta kohti tuulista linnaa. Ollaanko kohta perillä? Ei ihan vielä. Haluatteko leikkiä? Halutaan me. Leikitään arvausleikkiä. Hyvä ajatus. Minä aloitan. Muiden pitää arvata, mitä kummaa isäpossu on keksinyt. Yrittäkääpäs arvata, mitä punaista täältä löytyy. Punaista? Minun mekko. Se on punainen. Ei, mekosta ei ole kysymys. Meidän auto. Justiinsa, meidän punainen auto. Minun vuoro. Yrittäkääpäs arvata, mitä sinistä täältä löytyy. Jyrin sininen paita. Tuskin. Löytyykö se autosta? Tuskin. Kerronko? Kerro. Taivas. Sininen taivas. Minä voitin. Isäpossu, ollaanko oikealla tiellä? Missäs muualla sitten? Kumma juttu. Tämä tie näyttää rahtusen erilaiselta kuin kartalla. Voi isäpossu, ollaan eksytty. Ei todellakaan olla. Kuinka täältä sitten ajetaan tuuliseen linnaan? Minä tuumaan tuokion. Soitetaan mummille ja ukille. Turha mummille ja ukille on soittaa. Minä luen karttaa, vaikka se veisi koko päivän. Ei ehditä odottaa koko päivää. Haloo, ukkipossu puhelimessa. Ukkipossu, me eksyimme matkalla tuuliseen linnaan. Toimiiko isäpossu kartanlukijana? Isäpossu tosiaan toimii kartanlukijana ja taisi tuossa kimpaantua. En minä kimpaantunut! Antakaas kun neuvon. Pysykää päätiellä, kunnes tuulinen linna tulee näkyviin. Kiitos, ukkipossu. Pysytään päätiellä ja tähyillään tuulista linnaa. Selvä pyy. Tuolla! Onko tuo linna? On. Se on tuulinen linna. Vauhtia, auto! Ollaan ihan kohta perillä, auto! Hurraa! Pipsa ja hänen perheensä tulivat tuuliseen linnaan. Vau, wow, se on tosi korkea! Mennään sisään. Tornista on suuremmoinen näköala. Vau! Wow. Kylläpä täältä näkee kauas. Äiti, onko tuo mummin ja ukin talo? Sehän se. Onpa se kaukana. Otetaan kaukoputki käyttöön. Saanko minä katsoa ensin? Saat, mutta Jyri katsoo seuraavaksi. Vau! Wow. Kaukoputken läpi kaikki näyttää suuremmalta. Minä näen mummin ja ukin. Tuolla, Jyri. Ummi asu, appa asu. Jyri vilkuttaa mummipossulle ja ukkipossulle. Asso, Jyri. Mummi ja ukki ovat niin kaukana, että on turha vilkuttaa. Me voimme soittaa heille. Haloo? Ukkipossu, me näemme teidät täältä tuulisesta linnasta. Vilkuttakaa meille. Mummi ja ukki vilkuttavat meille. Onneksi tultiin tuuliseen linnaan. Serkku. Pipsa ja Jyri leikkivät puutarhassa. Heitä minulle. Tuo oli liian kova heitto, Jyri. Sääntöjen mukaan minä saan pisteen. Nyt on minun vuoro. Toinen piste. Pipsa, Jyri, teidän olkaserkkunne tulee tänään kylään. Jippii! Olkaan kiva. Jyri, olkaan iso tyttö niin kuin minä. Joten älä sure, jollei hän huoli sinua mukaan leikkeihin. Hoho, eiköhän teille molemmille leikkiseuraa löydy. Olka tuli. Possutäti toi Olkan Pipsalle kylään. Olka on Pipsan ja Jyrin serkku. Olka on Pipsaa ja Jyriä vähän vanhempi. Kiva kun tulit. Minä olen täällä monta tuntia. Hoho, hauskaa päivää.
Ruvetaanko leikkimään? Joo, leikitään hippaa. Tykkäätkö sinä hipasta? Sehän on pikkulasten leikki. Aha, tosi on, mutta Jyri haluaa leikkiä hippaa. Hyvä on. Leikitään Jyrin mieliksi. Kunnon säännöt vai pikkulasten säännöt? Kunnon säännöt. Minä aloitan. Pipsa, sinä olet hippa. Yritä ottaa minut kiinni. Pipsa on hippa. Hänen pitää yrittää saada Olka ja Jyri kiinni. Et sinä minua kiinni saa. Jyri, sinut minä saan kiinni helposti. Sinä olet pieni. Tuo on epäreilua. Sinä autat Jyriä. Koska Jyri on pieni. Autanko sinua? Hä? Minä en tarvitse apua. Minäkin olen iso tyttö. Jatketaan sitten leikkiä. Ota meidät kiinni. Et sinä meitä kiinni saa. Tämä on tyhmä leikki. Voidaanko leikkiä jotain muuta? Voidaan. Ehdotan tosi kivaa isojen lasten leikkiä. Sen nimi on Viekas kettu. Viekas kettu? Minä haluan leikkiä viekasta kettua. Miten sitä leikitään? Yksi meistä on viekas kettu. Muut hiipivät sitä kohti. Minä haluan olla viekas kettu. Pipsa on viekas kettu. Kun hän kääntää selkänsä, muut hiipivät kohti. Mutta jos Pipsa kääntyy ja näkee liikettä, leikkiään pitää palata lähtöpisteeseen. Jyri, minä näen kun leikuit. Aloita alusta. Juhu, minä voitin. Noin nopea ei saa olla. Saan olla ihan niin nopea kuin haluan. Jyri todistaa. Sitten on Olkan vuoro olla viekas kettu. Pipsan ja Jyrin pitää olla aivan liikkumatta. Pipsa, näin kun liikuit. Aloita alusta. Epäreilua. Tuijotit kunnes liikuin. Minä saan tuijottaa sinua niin kauan kuin haluan. Aloita alusta. Jyri voitti. Voidaanko leikkiä toista leikkiä? Voidaan, kunhan se sopii isoille tytöille. Välähti! Leikitään minun lempileikkiä. Se sopii isoille tytöille. Jyri, tiedätkö sinä mikä Pipsan lempileikki on? Pipsan lempileikki on kuralätäköissä hyppeleminen. Jyri, voi saappaat jalkaan, jos aiot loikata lätäkköön. Minä hain sinullekin kumisaappaat, Olka. Isot tytöt ei hyppele kuralätäköissä. Oho, olen minäkin iso. Jyri loikkaa oitis kuralätäköön. Pipsakin haluaisi hypellä lätäköissä, mutta hän haluaa vaikuttaa isolta tytöltä. Täällähän hypellään kuralätäkössä. Äiti possu ja isä possukin loikkaavat oitis kuralätäköön. Näyttää hauskalta. Niin näyttää. Jospa on semmoinen sääntö, joka antaa isojenkin tyttöjen hypellä lätäköissä. On, ihan taatusti. Lätäköön. Pipsa ja Olkakin loikkaavat kuralätäköön. Kaikki hyppelevät kuralätäkössä. Isotkin tytöt. Pannukakut. On teeaika. Äiti possulla on kaikille yllätys. Tänään paistetaan pannukakkuja. Pannukakkuja, herkullista. Minä tykkään pannukakuista. Kaikki pitävät pannukakuista. Pannukakkujen kääntäminen on erikoisalaani, saattepa nähdä. Sitä on vaikea uskoa. Viimeksi kimpaannuit, kun pannukakku putosi lattialle. En kimpaantunut, vaan närkästyin. Vika oli paistinpannussa. Äiti, saadaanko auttaa pannukakkujen paistamisessa? Saatte. Ensin tehdään taikina. Kaadan kulhoon jauhoja. Oho! Sitten lisään munan. Tölkki maitoa. Ja sitten sekoitetaan. Äiti, saanko minä sekoittaa? Sekoita, Veikkonen. Pipsa sekoittaa taikinaa. Jyrikin haluaa sekoittaa. Tuo on väärä tapa. Näin.
näin. Nyt ainekset ovat sekaisin. Voitte istua sillä aikaa, kun minä paistan pannukakut. Äiti possu aikoo kääntää pannukakun. Hurraa! Voisit heittää sen korkeammalle. Voit näyttää sitten, kun paistat oman pannukakkusi, isäpossu. Äiti possu paistaa ensimmäisen pannukakun Jyrille. Äiti possu valuttaa siirappia Jyrin pannukakulle. Herkullista! Sitten äiti possu paistaa pannukakun Pipsalle. Jaa, voisit heittää sen korkeammalle. Näytä sitten, kun paistat sen oman pannukakkusi. Saanko siirappia? Nami, nami. Seuraavan pannukakun saa äiti possu. Hurraa! Voisit oikeasti heittää sen korkeammalle. Sinä saat seuraavan pannukakun. Näytä sitten meille, miten se pitää kääntää. Herkullista. Oletteko tarkkana? Paljastan salaisuuteni. Viskun pannukakun korkealle ilmaan. Eli 1, 2, 3. Noin ikään. Hassu isä. Oho, viskoin ehkä liian korkealle. Olipa vahinko. Tuo oli viimeinen pannukakku. Helpostihan tuon tuolta ottaa. Voi sentään. Isäpossu ei ylety pannukakkuun. Ei hätää, isäpossu. Tämä pulma on pian ratkaistu. Mennään yläkertaan, lapset. Tänne päin. Mitä äitipossulla on mielessä? Kun lasken 3, jokainen alkaa hyppiä vimmatusti. 1, 2, 3, hyppikää! Mitä siellä puuhataan? Onnistui! Isäpossu sai pannukakkunsa. Isällä on pannukakku päässä. Saako olla siirappia, isäpossu? Kyllä, kiitos. 1, 2, 3. Noin ikään. Herkullista. Lapsen vahdit. Äitipossu ja isäpossu lähtevät ulos viettämään iltaa. Mummipossu ja ukkipossu vahtivat lapsia. Mummipossu, ukkipossu. Ommiasu, apaasu. Tervehdys, pikkuiset. Tervehdys. Pipsa, Jyri, sänkyyn ja sassiin. Hyvää yötä, isin pikkupossut. Hyvää yötä, kauniita unia. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, isä. Onpa kilttejä lapsia. Pankaa nyt silmät kiinni. Pannaan, äiti. Kuuliaisia. Äiti possu ja isä possu lähtevät. Pipsa ja Jyri osaavat totella. Äiti possu käski sänkyyn ja siellä he nukkuvat jo. Lapsen vahdeilla on lokoisaa. Jyri, Jyri, nukutko sinä? Jostain kuuluu ääntä. Eiköhän olisi syytä käydä yläkerrassa.
Pipsaa, Jyri, oletteko te hereillä? Johan nyt. Sikeässä unessa. Joten se kova mekkala tuli jostain muualta kuin täältä. Minä en kuule mitään. Kyllä lapset varmaan ovat nukahtaneet. Katsotaan televisiota. Puutarhan hoitoa. Tänään puhutaan ruusuista. Mainiota, sieltä tulee puutarhanhoito-ohjelma. Tellervo on piikikäs ruusu. Se leikataan poistamalla kuolleet ja hennot oksat, minkä jälkeen versoja lyhennetään. Mummi Possu. Pipsa, Jyri, teidän pitäisi olla nukkumassa. Jyriä ja minua ei yhtään nukuta. Saadaanko me valvoa? Jaa, jos te Kotvasen valvotte, niin ehkä alkaa nukuttaa. Ruusutarhan lajit kannattaa valita ilmaston vaatimusten mukaan. Esimerkiksi persian keltaruusu ei menesty kaikilla vyöhykkeillä. Tämä ohjelma on tosi tylsä. Ukkipossu, leikitäänkö sitä leikkiä, jossa viskelet meitä ja otat kiinni? Hyvä on, vain yhden kerran kumpaakin. Onpa sinusta tullut painava tyttö. Nyt on Jyrin vuoro. Minun vuoro. Ukkipossu taitaa kyllä olla vähän väsynyt. Mummi Possu, minulla välähti. Leikitään hippaa. Sippa, ota kiinni, jos saa. Siellä on kiinni, saa. Äitipossu ja isäpossu palaavat kotiin. Toivottavasti meidän pikkupossut nukkuvat. Huhuu, onko ketään kotona? Pikkupossut nukkuvat. Ja isot possut myös. Balettitunti. Pipsa tulee ensimmäiselle balettitunnilleen. Opettajana toimii rouva Gaselli. Tervehdys. Sinä olet sit Pipsa-tyttö. Minä olen rouva Gaselli. Päivää, rouva. Sinä olet suloinen. Minä toivotan sinut tervetulleeksi ensimmäiselle balettitunnille. Haen sinut tunnin jälkeen. Hei sitten. Pidä hauskaa. Tässä ovat Pipsan ystävät. Kaisakissa, Kerkkokoira, Rebekkakani, Pedroponi ja Lottalammas. Lapset, huomatkaa, että meillä on uusi oppilas, Pipsapossu. Voit kirmata ystävien luokse. Heikon keikon. Tervehdys. Lapset, nyt tehdään demi plie. Demi plie. Sitten pikkuhyppy. Petit jeté. Mahdollisimman sulokkaasti. Petit jeté. Sulokkaasti. Petit jeté. Sulokkaasti. Pipsa viihtyy balettitunnilla. Käätöset ylös. Kuvitelkaa, että olette kauniita joutsenia.
millä tavalla joutsenet mahtavat äänellä? Miau. Näin. Hoho. Mahdollisimman suulokkaasti. Pipsa pitää valetista. Kaikki pitävät valetista. Äiti, me tanssittiin kuin joutsenet. Pipsa pärjäsi erinomaisesti. Tein pikkuhypön ja tanssin sulokkaasti. Vallan mainiota. Saanko minä näyttää, mitä minä olen oppinut? Eiköhän mennä kotiin. Sitten voit näyttää isäpossulle ja Jyrille ja minulle. Hei sitten. Pipsa ja äitipossu tulivat kotiin. Isä, Jyri, minä näytän kuinka balettia tanssitaan. Onko se vaikeaa? Minulle se oli helppoa. Mutta Jyri, sinä ja äiti joudutte vaikeuksiin. Ensin tarvitaan musiikkia. Hyvä. Nyt te kolme, Jyri, äiti ja isä, tulette balettikouluun. Rouva Kaselli puhui hassuja, mutta te voitte vain taivuttaa polvia ja hypellä. Ahaa, se petit je te. Isä, puhut sinäkin hassuja. Hoho, äiti ja minäkin olemme tanssineet balettia. Ole varovainen, isäpossu. Hoho, suosikkimme oli pas de deux. Hoplaa! Oi! Ah! Tämän kohdan minä muistin väärin. Hassu isäpossu. Hohoho, taitaa olla paras jättää baletti Pipsalle. Niin, minähän olen siinä paras. Minä olen kaunis joutsen. Okkonen. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri ovat huviretkellä. Nallen kupissa on nyt mehua. Kuinka sanotaan? Kiitos paljon, Pipsa. Ole hyvä vain, Nalle. Seuraavana on vuorossa herra Dinosaurus. Kuinkas nyt sanotaan? Ole hyvä vain, herra Dinosaurus. Maistuuko teille kummallekaan pikkuleipä? Meillä ei ole nälkä, joten Pipsa ja Jyri saavat syödä loput pikkuleivät. Kiitos, Nalle. Mikä tuo outo ääni oli? Pipsa, Jyri, tulkaa pian sisälle. Äiti, kuului iso jyrähdys. Ukkonen jyrisi. Kohta tulee vettä kuin saavista kaatamalla. Äkkiä sisälle ennen kuin kastutaan. Hoho, turha huoli. Saadaan vielä odottaa sateen tuloa. Taivas tummenee tummenemistaan. Tulee ukkonen. Pipsa, Jyri, toitteko kaikki lelut puutarhasta? Dinosauru! Hyvä. Herra Dinosaurus on turvassa. Nalle! Nalle jäi puutarhaan. Se kastuu. Ei hätä ole tämän näköinen. Isä hakee Nallen turvaan. Nopeasti sitten. Sade alkaa kohta. Minä olen ukon ilman asiantuntija. Sade ei ala aikoihin. Selvä juttu. Ihan turha pelätä kastumista. Voi sentään. Nalle on litimärkä. Totta tosiaan. Se täytyy kuivata. Voi raukkaa. Kas noin, Nalle. Nyt olet kuiva. Kuka sääli isäpossua? Minä olen myös kastunut. Voi anteeksi, isäpossu. Kuivatan sinutkin. Kas noin, isäpossu.
Nyt sinä olet kuiva. Oho. Sade tulee sisälle asti. Lattia kastuu. Voi sentään. Mikä neuvoksi, isäpossu? Turha huoli. Isäpossu keksi laittaa lattialle sangon. Oiva keksintö, isäpossu. Helppo homma. Pian, hakekaa lisää vesiastioita. Oiva keksintö. Helppo homma. Äiti, ukkonen jyrisee kovaa. Ei syytä huoleen, turvassa ollaan. Lasketaan salamien ja jyrähdyksien väli. Mitä pitempään lasketaan, sitä kauempana ukkonen on. 1, 2, 3. Päästiin 3. 1, 2, 3, 4, 5. Päästiin 5. Ukkonen on menossa pois. Ukon ilma on ohi. Hurraa! Aatosateesta on jäänyt puutarhaan monta kuralätäkköä. Pipsa loikkasi oitis kuralätäkköön. Kaikki loikkasivat kuralätäkköön. Ukon ilmat ovat kivoja. Ne jättävät kuralätäköitä. Lits, lats, lats, lits. Autonpesu. Isäpossu vie perheen ajelulle maaseudulle. Tulkaa! Oletteko valmiina? Olen minä! Valmiina ollaan, isäpossu. Mutta auto ei ole valmis. Onpa se kurainen. Ei tuo niin kurainen ole. Odottakaahan, kun pääsette sisälle. Tuhma sotta, Pekka. Tuhma sotta, Pekka. Onpa rojua ja roinaa. Sanomalehtiä. Ne ovat minun. Makeisia. Ne ovat minun. Herra dinosaurus. Inoauhu! Emme voi lähteä ennen kuin auto on siivottu. Se on totta, äiti possu. Saadaanko me auttaa siivoamisessa? Niin on tarkoitus. Hurraa! Auton pesuun tarvitaan lämmintä vettä. Isäpossu pesee auton katon. Äitipossu kuuraa konepelliä. Pipsa pyyhkii ovet. Jyri haluaa pestä ikkunat. Mutta ei ylety. Jyri Parka, minä autan. Voi sentään. Jyri pudotti pesusienensä kuralätäkköön. Jyri, et saa käyttää kuraista sientä. Minä huutelen auton. Pipsa, älä sillä... kuravedellä. Voi sentään. Pipsa heitti ämpärillisen kuravettä auton päälle. Ei hätää. Pestään auto puutarhaletkulla. Jaa, jaa. Anna letko minulle. Pipsa pitelee letkua ja isäpossu avaa hanan. Missä vesi viipyy? Pipsa, lopeta! Olen pahoillani. Isäpossu, hanan saisi nyt sulkea. Oho! Odottakaa hetki. Pois sentään. Kaikki ovat märkiä. Auto on sentään puhdas.
Nyt ollaan kaikki puhtaita. Kuivatelkaa sillä välin, kun kiillotan auton. Tullaan kohta. Tulkaa pois. Isäpossu kiillottaa auton niin puhtaaksi, että näkee siitä oman kuvansa. Onpa hullunkuriset kasvot. Kappas, lisää hullunkurisia kasvoja. Siinä ovat Pipsa ja Jyri. Ja äitipossu. Kylläpä auto kiiltää kauniisti. Niin, minä olen auton kiillottamisen asiantuntija. Tulkaa, minä olen kuskina. Oletteko valmiina? Valmiina ollaan. Matkaan hus! Toivottavasti pidätte auton nyt puhtaana. Pidetään me. Pidetäänhän me. Äiti, sinun piti pitää auto puhtaana. Hoho, tuhma äiti. Tuhma sotta Pekka. Lounas. Pipsa ja Jyri tulivat mummipossun ja ukkipossun luokse syömään. Mummipossu! Mummiassu! Tervehdys, pikkuiset. Haluaisitteko hakea mummille kasviksia puutarhasta? Totta kai! Ukkipossu! Apossu! Tervehdys, Pipsa ja Jyri! Ukkipossu kastelee kasvimaataan. Hän on kasvattanut kaikki kasvikset itse. Mikä tämä on? Dinosaurus! Vai dinosaurus? Hohohoho! Eiköhän valita kasviksia lounaalle. Pipsa, muutama tomaatti tarjolla. Tomaatit on hyviä. Jyri, syötkö sinä tomaatteja? En syö. Jyri ei tykkää tomaateista. Voi sentään. Kukas tykkää lehtisalaatista? Minä ainakin. Minä en! Jyri ei tykkää lehtisalaatista. Oi sentään! Täytyyhän täältä Jyrillekin jotain löytyä. Maistuuko kurkku? Jyri ei pidä kurkusta. Eikä lehtisalaatista. Eikä tomaateista. Kuulehan, Jyri. Onko sinulla suosikki kasvista? Suklaakakku! Hassu, Jyri. Suklaakakku ei ole kasvis. Ehkä Jyri pitää kasviksista, kun niistä sekoitetaan maistuva salaatti. Oho, tuoretta kurkkua, salaattia ja tomaatteja. Ensin ne täytyy pestä. Pipsa ja Jyri auttavat mummipossua kasvisten pesemisessä. Nyt ne ovat puhtaita. Mummipossu on sekoittanut kasviksista salaatin. Ukkipossu, voitko kutsua muut syömään? Syömään! Mummipossu on leiponut pizzaa. Tässä on salaattia. Se on tehty ukkipossun tomaateista, lehtisalaatista ja kurkusta. Käykää kimppuun! Jyri on syönyt pizzansa, mutta hän ei pidä tomaateista, eikä salaatista, eikä kurkusta. Voi sentään, Jyri. Etkö syö salaattia? En! Jyri, maista edes tätä mehukasta tomaattia. Jyri, tämä on kurkkua. Ukkipossu kasvatti sen itse. Maista lehtisalaattia, Jyri. Se on namia. No, älä itke, Jyri. Nyt ukki tekee tempun.
Siitä tuli dinosaurus. Dinosaurus kyllä kelpaa. Jyri herkuttelee tomaatilla, salaatilla ja kurkulla. Upeaa, Jyri. Otatko lisää, Jyri? Täynnä! Jyri, etkö sinä jaksa enää syödä kurkua, salaattia tai tomaattia? Jyri ei jaksa syödä enää mitään. Jyri, niinkö täynnä sinun vatsasi on? Jyrin vatsa on täynnä. No jaa. Sinun täytyy jättää suklaakakku väliin. Suklaakakku! Johan nyt! Jyrin ruokahalu taisi tulla takaisin. Retkellä. Pipsan perhe on päättänyt huristaa retkeilemään. Retkeily on lempipuuhaani. Perillä ollaan. Hurraa! Pipsa, Jyri, tässä teltassa minä yövyin jo pikkupoikana. Isä, kuinka tuosta kasasta tulee teltta? Ei hätää, Pipsa. Minä olen telttailun asiantuntija. Äiti Possu, teltan voi panna pystyyn. Noin ikään. Helppo homma. Oho. Onko näistä hyötyä? Tottahan toki. Unohdin tyystin vaarnat. Vaarnat pitävät teltan pystyssä. Valmis. Teltta on aika pieni. Kyllä minä siihen poikana mahduin. Mutta ei se tosiaan ole kovin iso. Sinä olet kasvanut pituutta niistä ajoista, isä Possu. Sinun maha on kasvanut kyllä eniten. Mahoista puheen ollen, ruvetaan kokkaamaan. Jaa. Ensin kerätään puita nuotiota varten. Pipsa ja Jyri auttavat isä Possua puiden keräämisessä. Jyri, minä kerään keppejä, jotka sinä kannat. Keppejä on kiva kerätä. Hyvä, nuo riittävät. Onpa komea nuotio. Sytytän sen. Tässä ovat tulitikut. Hoho, ei tulitikkuja tarvita. Isä, miten nuotio sitten sytytetään? Teen tulta vanhaan hyvään malliin, hankaamalla näitä kahta puuta vastakkain. Isä Possu aikoo sytyttää nuotion hankaamalla keppejä vastakkain. Missä se tuli viipyy? Syttyy kohta. Hurraa! Helppo homma. Nyt voidaan lämmittää tomaattikeitto. Kuunnelkaa luontoa. Joku pitää ääntä. Heinäsirkat kuuluvat sirittävän. Tuollakin. Se on pöllö. Tuolla, puun oksalla. Wow! Mistä tuo ääni tulee? Oh, mistähän? Isän maha murisee. Minun mahani murina on luonnon kutsuvimpia ääniä. On aika aterioida. Minä otan ison hörpyn. Kuin myös. Oh, isä Possu esittelee lisää luonnon ääniä. Mitä? Nyt on aika käydä nukkumaan. Telttaan lapset. Teltta on liian pieni. Ei me kaikki tuonne mahduta. Mahdutaan. Sisään, Hus. Voitko tiivistää, äiti Possu? Isä, sinä olet liian iso tähän telttaan. Ei se mitään. Nukunkin mieluummin taivasalla. Hyvää yötä, isä Possu. Hyvää yötä, isä. Hyvää yötä, koko poppo. Äiti Possu, Pipsa ja Jyri nukkuvat teltassa. Isä Possu nukkuu ulkona taivasalla. Retkeily on riemukasta. Sen saa nukkua ulkoilmassa ja katsella tähtiä. Tämä ei tainnutkaan olla kovin hyvä ajatus. Aamu sarastaa. Isä, teltassa oli kivaa ja kotoisaa. Missä isä on? Isä Possu on poissa.
Voi sitä ressua. Hän varmaan kastui likomäräksi. Minne hän on hävinnyt? Mikä tuo ääni on? Se kuulostaa kuorsaukselta. Isä possu. Mitä? Isä, olet turvassa. Hoho, tietysti minä olen turvassa. Olenhan retkeilyn asiantuntija. Minä nukuin autossa. Hassu isä. Hoho, retkeily on riemukasta. Uninen prinsessa. On ilta. Pipsa ja Jyri ovat menossa nukkumaan. Hyvää yötä, Pipsa ja Jyri. Äiti, isä. Mitä, Pipsa? Minua ei nukuta. Kerrotteko sadun? Ehkä Jyriä nukuttaa, eikä satua kannata kertoa. Jyri, haluatko sinä kuulla sadun? Haluataan. Hoho, hyvä on. Isä possu kertoo teille sadun. Jos isä possu kertoo sadun, lupaatteko käydä nukkumaan? Luvataan. Taidan kertoa sadun unisesta prinsessasta. Onko se hyvä satu? Se ei saa olla tylsä. Se ei ole tylsä. Se on mainio. Kertooko se prinsessasta? Pipsa, jos höpötät, isä possu ei pääse alkuun. Olen hiljaa. Kertooko se prinsessasta ihan oikeasti? Hohoho, kertoo. Pienestä prinsessasta. Uninen prinsessa. Olipa kerran pikku prinsessa, joka asui linnassa. Häntä kutsuttiin uniseksi prinsessaksi. Isä, oliko hän nukkumassa? Kerron myöhemmin. Isä, oliko uninen prinsessa sievä? Oli. Hän oli syötävän sievä. Hän katseli kernaasti omaa kuvaansa peilistä. Minä olen syötävän sievä. Oliko prinsessalla perhettä? Prinsessan perheeseen kuuluivat pikkuprinssi, kuningatar ja kuningas. Toden totta. Linnassa asui kokonainen perhe. Oliko kuninkalla iso maha? Ei tietenkään. Hän oli sangen komea, niin kuin minä. Sadussa on aina myös lohikäärme. Dinosauru! Dinosaurusko? Tosiaan. Eihän se ollutkaan lohikäärme, vaan dinosaurus. Linnan liepeillä asusti iso ja raivokas dinosaurus. Voi sentään. Ehkä se dinosaurus ei ollut ihan noin raivokas. Anteeksi, Jyri. Muistin väärin. Se olikin säyseä. Se söi paljon ruokoa. Isä possu. Oho, anteeksi. Minähän olin dinosaurus. Isä, miksi prinsessaa kutsuttiin uniseksi prinsessaksi? Olen tulossa siihen. Aurinko laski päivän päätteeksi. Tähdet ja kuu tulivat taivaalle. Kaikkia alkoi kovasti nukuttaa. Kaikkein unisin oli uninen prinsessa. Pipsa, oletko sinä uninen? En ole. Minua ei nukuta yhtään. Mutta jotakuta nukuttaa. Jyri, herää! Sadun loppu jää kuulematta. Ehkä Pipsaa ei nukuta, mutta uninen prinsessa oli uupunut. Hän oli ihailut peilikuvaansa koko päivän väsyksiin asti. Kannetaan sinut sänkyyn. Hyvää yötä. Uninen prinsessa oli niin uninen, että hän vaipui oiti sikeään uneen. Kiitos iltasadusta, kuningas.
Ole hyvä, kuningatar. Se oli myös pikkuprinssin ja prinsessan mieleen. Thank you.